mitä tapahtuu, jos mä kaatun. Mun sydän meni ihan niin kuin nopeasti ja kädet tärisee vähän ja jalat myös. Kyllä ehdottomasti enemmän jännitti se näytös kuin se katolta laskeutuminen, että tiesi, että pitäisi mennä just oikein. Näytettiin, että nyt on mun vuoro, niin sit kaikki unohtui ja mä vaan kävelin. Se oli ihan mieletön fiilis. Me ei ollut kerätty harjoittelemaan niin kuin niillä asuilla sitä kävelyä oikeastaan, niin mulla kyllä vähän tarrasi jalka yhdessä vaiheessa siihen mekkoon, mutta mä tunsin itteni malliksi. Tytöt selvis loistavasti. Ja etenkin mä nyt kyllä annan tästä pisteet Anna-Sofialle, joka hän hoiti tämän himaan tämän jutun. Ja siis Helenin intensiteettihän on jotain ihan huikeeta. Ne silmät ja kaikki. Niin